kaikille! Ja tänään mä teen Movie Planet videon ja tää on tämmönen nyt olemme tässä ruudussa, eli nyt painamme tuosta ja kirjoitamme se alas. Tulimme tänne ja sain eilen kuukauden vipin. Jei. Okei. Ja 2 kaveripyyntöä. Sasa haluaa. Joo, kauhui vaan tänne näin päin. 5 viestiä vai onkokaan edes? Mä annoin tolle 3 erityistervehdystä eli erkkaa. Ja voitais mennä vähän shoppailee. Ekaksi ostetaan animaatio. Katsokaa mun timmi. Mennään tänne vaateosastokseen. No en mä tiedä, mä sain jo tarpeeksi tästä. Animaatiot. Joo, sori, mulla on vähän yskää. Täällä on mun parturiina. Jei. Urheilu. Pihalla sataa vettä, joo, mä oon vähän tässä mennyt näitä. Siistiä toista kiva kuin 900. Mä en halua 900 € maksavaa. Tää olisi tarkoitus maksavaa. Tää on kiva. Voimistelu. Jei, mä otan ton. Mä voisin laittaa sen animaation. Tää on sit todella lyhyt video, että noin tuossa. Nyt se on hieno. Nyt mennään hetkeksi chat-huoneeseen. Mulla oli boostaus päällä ja nyt mä oon 16 level. Ja jei, otetaan tuosta tommonen. Tää on mun kai eka tommoitukka, mutta en mä tiedä. Jei, se oli oikein. Miksi täällä ei oo ketään? Mennään toiseen VIP-klubiin. Ja tää video oli tässä, koska siis tää aika menee. Joten moi!